Moni muistaa tämän Rubikin kuution 80-luvulta, mutta edelleen se kiehtoo monia ja kuution ratkonnan nopeusennätykset, ne uusitaan vähän väliä. Meillä on kaksi Rubikin kuution nopeusratkonnan harrastajaa täällä studiossa. Tervetuloa Ville Seppänen ja Teemu Tiinanen. Sekoittapa heti alkuun toistenne kuutiot, niin päästään kisaamaan tässä ja suorassa Aamu-TV-lähetyksessä sitten peruskuution ratkonnan hallitseva Suomen mestari Ville kohtaa sitten 8 vuotta lajia harrastaneen Teemun. No niin, jokos olisi sekaisin. Ja minäpäs sitten pistän teidät liikkeelle paikoillanne, valmiit nyt. Rapina on ainakin kova. Aika hyvin sekoititte ilmeisesti toisissanne. Ville on jo valmis. No, nyt ratkon tämän loppuun. Ratkon loppuun. Meillä oli tuossa viitteellinen kello studios kamerakuvassa, se ei ihan tarkkaan näyttänyt, mutta Ville, sinä olet ratkonut parhaimmillaan kisoissa 10,9 sekunnissa tällaisen peruskuution. Miten semmoiseen nopeuteen pääsee? Pitää treenata paljon. Miten paljon? No, kyllä siellä 2 vuotta menee ainakin, että siihen nopeuteen pääsee. No, miten muuten, mitä tämä vaatii? Minkälaisia ominaisuuksia, että saa tällaisen ratkottua? No, sanoisin, että ehkä se tärkein on se oma kiinnostus, että ei siinä välttämättä mitään semmoisia erityisiä kykyjä vaadita sen kummemmin. Että jos on vaan kiinnostunut tämmöistä vaikka ongelmanratkaisusta ja muusta, niin kyllä se onnistuu sitten. Niin tämä on älypeli. Miten tämmöinen kuutio pitää nähdä, jotta se lähtee ratkeamaan? Mä en ole koskaan saanut edes yhtä sivua ratkaistua näistä. Joo, monet tekee sen virhe, että ne ajattelee sen tarroina, mutta jos mä nyt vähän avaan vaikka tätä, että nämä on oikeasti tämmöisiä palasia. Että mitä tässä on, että tässä on tämmöisiä kulmapalasia, missä on 3 tarraa ja sitten on tämmöisiä särmäpalasia, missä on 2 tarraa. Ja sitten on keskustapalasia, mitkä ei liiku mihinkään, ne vaan pyörii tuossa ympyröin. Niin tästä seuraa se, että esimerkiksi tuon sinisen ja keltaisen keskustan välissä, niin siihen kuuluu sinikeltainen särmäpala. Eli jokaisella palalla on oma paikka. Että on niin kuin se ajattelutapa, mistä se lähtee. Että ei pidä ajatella pelkkiä tarroja, vaan pitää ajatella niin kuin palasina. Eli onko se vähän niin kuin shakkia, että siinä niin kuin tietyt palat voi liikkua vain tietyllä lailla? Joo. Sitten jos se ymmärtää, niin sitten se alkaa sujumaan tuo ratkaisu. Tässä on ilmeisesti myös semmoisia jonkinlaisia metodeja ja siirtosarjoja, mitä te opettelette. Minkälaisia te itse käytätte? Mitä sä Ville käytät? Mun metodi on, sen nimi on Friedrich. Se on kaikista yleisin, että sitä varmaan 99% käyttää. Ja se on tällä hetkellä nopein kanssa. Mikä siinä on se juju? Pystyykö sitä kansantajuisesti kertomaan? No, mä en tiedä kuinka paljon meillä on aikaa, mutta... Pausella parilla. Niin, mutta siis ensimmäinen vaihe on tämmöinen, että tehdään tämmöinen risti tähän, eli tässä on niinku laitettu 4 palasta nyt oikeille paikoille. Selkeän täytetään näitä välejä tästä 1 kerrallaan. Eli no, tässä on, pitää niinku tunnistaa jokainen tapaus erikseen. Ja, no. Hurjaa on tämä nopeus. Mikä teidät alun perin sai tästä innostumaan? No kyllä se, niin kun kaveri osasi ratkaista sen, niin se vaan näytti niin hienolta, että piti itsekin opetella. Ja se on sitten hyvä tapa hämmästyttää ihmisiä, kun osaa tehdä ton. Ja mua varsinkin sit kiehtoisi myös se ongelmanratkaisupuoli, että miten ihmeessä niin se ratkaisu onnistuu. Mulla on ainakin ollut se mielikuva, että on tosi vaikea ja sitten kun näkee just tosiaan, että joku ratkaisee hirveän nopeasti. Kyllä niin itsekin sit kiinnostaa, että olisi ihan kiva osata. Saako siitä sille älyllistä tyydytystä, että saa tehtyä sen nopeammin ja nopeammin? Joo, ja no varmaan se on sama niin kuin muissakin harrastuksissa. Kyllähän se niin kehittyy, kun huomaa, että itse kehittyy, niin onhan se aina palkitsevaa aina. Mitä muuta te harrastatte? Meillä on aika samanlaista harrastuksia. Shakkia pelataan muun muassa molemmat. Joo. Eli älystrategiapelejä. Joo. Kyllä. Ei ole ihan yleinen kuitenkaan tämä shakiharrastus ehkä kuutioharrastajien piirissä. Te molemmat olette myös kisanneet tässä nopeusratkonnassa. Suomessa noin 100 ihmistä kisaa, maailmalla 23 000 tai jotain aktiivisesti osallistuu näihin kisoihin ja harrastajakunta on kuulemma kasvussa. Miten kuvaisitte sitä porukkaa, joka tykkää ratkoa Rubikin kuutioita?
Kyllä siellä aika monenlaista porukkaa löytyy. Että tietenkin, jos nyt jotain ryhmiä haluaa löytää, niin on jonkun verran tämmöisiä niin kuin 80-luvulla innostuneita, vähän vanhempia, mutta ne on aika pieni vähemmistö. Että kyllä ne on aika nuoria nykyään, että ne on ehkä tämmöisiä lukioikäisiä suurin osa. Ja miehiä varmaan suurin Kyllä, Joo. melkein kaikki. Joo. No lajeja on ihan hurjasti. Niin kuin tässä pöydällä näkyy, niin Rubikin kuutioitakin on tuon peruskuution lisäksi niin kuin tosi monenlaisia, tosi isojakin. Sitten ratkotaan jaloin, yhdellä kädellä, sokkona. 17 eri lajia. Mikä se on se kuninkuuslaji? Se on tämä tavallinen Joo, ihan tämä 3x3 nopeusratkonta. Kuinka hyvin Suomi on menestynyt kisoissa? Suomi on pärjännyt yllättävän hyvin, että no oikeastaan niin kuin Ville ja sitä Anssi Vanhala ansiosta, että Anssilla on joskus ollut tämän kuninkuuslajin keskiarvo maailmanennätyskin hallussa. Ja hän on myös ollut jaloilla ratkoina maailmanennätyksiä useita. Ja nykyään myös Niko Paavilaisella, se oli edellisissä EM-kisoissa tässä 6x6x6 niin pronssilla. Tällaisten kanssa on varmaan vaikeusaste sitten nousee. Joo, no, ehkä enemmän se aika, mitä siihen menee, että ei se monimutkaisuus siinä hirveästi kasva. Mä osaan hyvin sekoittaa näitä ainakin. Onko jotain muuta kuin nopeusratkontaa Rubikin kuutiossa? No meillä on yksi laji kanssa tämmöinen, niin kuin, missä tunnissa koitetaan löytää mahdollisimman lyhyt ratkaisu, eli tämmöinen vähiten siirtoja. Se ei ole hirveän suosittu laji kyllä, mutta mä itse siitä tykkään kyllä. Ehkä se on, tulee tässä Sakin kautta. Mutta se ei ole hirveän yleisöystävällinen laji. Sokkoratkonta sen sijaan on ja voisimme ottaa tähän näytteen siitä, jos Tommi sekoitat Villelle kuution valmiiksi, niin päästään katsomaan sitten, että mitä se tarkoittaa se sokkoratkonta. Ville on hallitseva Suomen mestari tässäkin lajissa ja maailmallakin tästä on menestystä tullut. No niin, ja nyt kellon voi laittaa käyntiin. Suorastaan taianomaista. Hienosti. Kerro meille, miten sen teet? Mitä katsot ennen kuin pistät silmät peittoon? No, se on aika vaikea selittää, mutta no mä ensinnäkin lähden tästä vihreän ja valkoisen välissä olevasta palasta aina liikkeelle. Sitten siitä pitää katsoa, mihin se menee. Ja siinä pitää käydä koko kuutio läpi. Mikä pala kuuluu mihinkin niin. Ja muistaa se sitten. Kuinka paljon tämä on juuri muistamista? No, tässä on kun kuutiossa on periaatteessa 20 palaa, jos näitä keskuspaloja lasketa, niin 20 palaa, niin suunnilleen 20 asiaa pitää muistaa joka ratkaisussa. Se vähän vaihtelee, että jos jotkut palat on jo ratkaistu valmiiksi, niin että pari puhelinnumeroa, jos pystyy muistamaan, niin pystyy ratkoa tämän sokkona. Okei, eli 7 matikan oppilaskin voisi tämän ratkoa ihan mainiosti. Kyllä. No Villen ennätys 39 sekuntia kisoissa tässä sokkoratkonnassa, se on hurja aika. Kertokaa lyhyesti, että jos nyt innostuu tästä, niin mitä kannattaa tehdä? Aloittelijavinkki loppuun. No meillä on suomeksi yhdet sivut, mitä mä itse ylläpidän, eli speedcubing.dy.fi, että sieltä löytyy tietoa kyllä tästä harrastuksesta ja muuta. Että se on varmaan yksi mahdollinen. Netistä löytyy muutenkin hurjasti tietoa. Sieltä voi opetella niitä siirtosarjoja. Joo. Kiitoksia käynnistä ja menestystä. Kiitos.